No niin, hello son. Työskennellä taas tänään Gun Game veteraaneilla, eli jotkut valittaa, että vedät helpommin. En vedä enää in your faces. Tosiaan eli tämmöstä. Sitten ei luvassa on pelailua osa 4 ja sen kunniaksi veteraan bottia. 10 osan spessuksi päätä varmaan vetää Gun Game Tournamentin. Niin toisin sanoen eka Recruit, Startnet, sitten Regular, sitten Hardnet, sitten Mixed, sitten Veteran. Semmoinen turnaus, sit tulee 2 eri osaa aivan varmasti. Eli kuole. Mä oon tappio. Mitä tää on? Mä oon ylivoimainen. Tai mun pitäis olla ylivoimainen tässä. Tai sit välillä tulee vaan tommosia, ei jos on mikään. Jotkut tossa meni, että kaikki menee nappeja, mutta mikään ei onnistu. Tää on yksi niistä, että mikään ei taida tällä hetkellä onnistu. Juu! Kiva! RPG-nammas. Mä edes löydetään ne tyyppejä, keitä tappaa. Tiesin, että tullaan sielläkään. Pakko ampua yhtään. Noin hyvä. En mä enää kauheasti ole tappiolla. 1 tyyppi. 1 tappo, niin mä 2 tappaa, niin mä tasoisin. Aha. Juu, mä sain hitmarkerin. Joo, nähdään. Nyt nähdään todellakin. Vittu. Saakeli. No nee. Edes hitmarkeri, niinpä. No niin, hyvä. Sieltä tuli sinko. Heti. Tää on todellakin semmonen matsi, ettei mikään onnistu saatana. On räppäistä. Noniin, joo, mä hävisin tän jo. Vitsi. No vielä. Mähän en luovuta. 3 tappon päässä. Kyllä ihan just toppäinen hanvis. Sieltä tullaan. Kohta se voittaa tämän matsin. Ei luoja. Hyvä. Siitä tappo. Tosta. Ei. Et tapa sitä. Jos joku toinenkin on Top. Ette kuolen. Ei luoja. Miten Saitake on mua parempi? Katsotaan. Kaikki oli mua parempi. Miten hitos? No ei tappo Jaanilla, ei tappaa mua enemmän puhuta. Hitto! Nyt meni näin. On ihan oikeesti pakko mennä mua kattoi. Toihan rasittaa mua sairaasti. Tää on mukavaa ainakin olla top 5. 5 braaviossa. Niin mä menen kyllä Solder. Setup Squad Maybe. Customize. Clanback. Custom Clanback. Mikäs se on? Caps. Noin, nyt se on parempi. Paljon parempi. Se on Finn isolla. Mutta video ei ole vähän aikaa tullut. Ei ole kiireitä. No ei ollut kiireet, huijasin vaan. Ei ollut pelit mulla ja katon muutakin semmoista jännää. Muutakin semmoista jännyyttä, että ei oikein ollut aikaa.
kuvailla. Tai kerran yritin kuvaa Minecraftia, mutta sitten tuli häiriön takia, niin ei sitä voinut velvoittaa. Niin. Sitä ei ole tullut pitkään aikaa video. Jo 5 ja 6 viikkoa ei ole tullut. Se oli yhdessä vaiheessa 5 viikon taukoa. Se oli 6 viikon taukoa. Tehokkaasti ei tullut. Häiriö. Tai no ei oo päässyt kuin viime viikon pelit. Tai ei ollut pelit pois, mutta en jaksanut tehdä. Mä just tullut mökiltä ja vähän tommosti sitten. Mä olin viikonloppuun mökillä, niin ei sen takia tullut sit video. Viikonloppuun alkaa. Mietin, pitäisikö joku pieni video. Tilaajia en oo nähnyt yhtään enempää, mutta eikö se haittaa. Ei se haittaa. Niin. Onks mä... Jai. Tänään ei kyllä mene mikään tästä Gun Games hyvin. Jotenkin sekin, että en ole vähän aikaa pelannut, mutta nyt se rupee taas kulkee. Just niin mitä se pitää. Paras just pääsi lipusta ajaa. Se oli yllättävän takaisku. No, kyllä mäkin pääsin siitä pois. Me ollaan samassa seessä. Joo. Onks toi lahme eka? Lammas on eka. Ja tuli Aunan lampaan sitten. Ei se. Yes! Yes! Ei! Oli niin noisen, mä pääsin tässä. Just piti tulla loppuun. No hyvä. Yes, mä oon lampaan kanssa samassa seessä. Jes, mä johan. Nyt rupee kulkee peli. Siellä meni. Tossa on lammas. Jes. Ei! Tappa mut. Ui kirottua. Jes. Tähän joku tappa vielä perää. Siitä. Jes. Pitkästä aikaa taas kuninkuus pitalleella. Kaksi peliä, 7 minuuttia. Eiköhän pelata tässä vielä 3, kun aikaa kerta on. Skori 18, yllättävän hyvin. Kiitos 20. Fuck you, Lama. Tosiaan. Sitten ilmoitin myös, että I'm still alive. Noin. Haha. Aha! Piti vain puukottaa mut oikein. Ja millään muulla voi tehdä. Ja tommonen tyyppi, toi tyyppi. Meidän mä jonkunkaan tiedis ja nyt. Yeah! Siinä menee. Näinpähän menee. Nythän mä rupeen irtautumaan. Vaikka rupeen vähän irrottautumaan näistä tyyppeistä. Pakko nyt saada ne tappaa hyvään tahtiin. Se eteenpäin tässä pelissä ihan hyvää tahtia. Lähdetään promotioni. Ja VKS pois. Katson tätä, että mä oon nainenkin 2.
koko ajan. No, voit johto. Ei kyllä millään enää pääse. Nyt mä voitin. Niin voitan tän battle. Varmaa kirjana. Enää ei voi kirjaa sitä, mikä on menetetty. Kiitos. En tiedä mitä tapahtuisi, mutta jotain tapahtuisi. Neljä tappena rankit on tosiaan viimeinen matsi, että siitä ei. Siitä joo. Eli näin, kiitos kun te katsotte videon. Muistakaa tilata ja tykätä kanavaa. Mennään sitten esivideon parissa. Ja olen TSP4. Se on moro. Tosiaan eli se on sitten moro.